Myyrän kevätleikit. Tip, tip, tip. Mitähän on tekeillä? Kinokset taitavat sulaa niityllä. Myyrä kurkkaa kolostaan. Totta, kevät on taas tullut kuin ennenkin. Onpa koreaa. Aurinko helottaa, kukat tuoksuvat ja hyönteiset hyörivät ruohikossa. Kaikki on mallillaan, vai eikö olekaan? Lehden suojassa Tiainen tuhertaa itkua. Taisin pudota pesästä, Myyrä. Olen täällä ypöyksin. Vai ypöyksin, älä viitsi. Olenhan täällä minäkin. Myyrä lohduttaa ja särkee menneen syksyn pähkinöitä. Ensimmäinen vie Tiaiselta nälän, toinen poistaa sen pelon. Kolmatta pähkinää ei keretä syödä. Kettu hiipii hissun kissun metsässä. Minulta ei kukaan pääse karkuun, kuomaset. Eikä minulta, irvistää Ampiainen ja tuikkaa piikkinsä suoraan ketun kuonoon. Ketun kita ei aukea. Siihen sattuu niin, että kettu luikkii sovinnolla metsän pimentoon. Älä pelkää enää, Tiainen. Hys hys heijaa. Kunhan kasvat hieman, lennät kotiin emon luokse.